jota mä en tiedä onks ne hyviä. Ja sitten Warhorn. Onks Flamethrower legit hyvä ees? Oh. En mä nyt tiedä oikein. Se on pelin Sva- OP ase. No ei ees. On. RPG tai Snippu. No Flamethrower kyllä on aika OP. Ari, huohä. Sandbox. Ei areenaa, mä alkaa ärsyttää. Kyllä ei. Okei, nää me kyllä voitetaan. Jos me näille hävitään, niin mä varmaan tapan itteni oikeesti. Koska Tää on katon hirveä. nää on jotain 10-levy emo skibidi No niin. Jos me hävitään näille, niin oikeesti. Niinku what? Me legit hävitään. Sä oot jo niinku kuollut melkein. No, mä vedin hedari. Okei. Joo, fuck. Mitä mä tein? Miksi mä juoksen sitä päin? Nyt mä lähden tähän bottiin. Nyt mä oikeesti kuukkaan nää. Vitsi joku funk edit. Vitsi kun mä en osu mihinkään. Vitsi! Vammanen emo. Tää ei oo... Fuck. Ei helvetti. Okei, mä kuolen. Noniin. Me näytetään niin boteilta tässä. No ai jaa. Siis vitsi kun mä en pelata tätä viikkoa, tää on niinku tiiätsä... Tästä se huomaa, että jos ei niinku ole virees, niin... Pitäisikö legit ottaa perus loadout ja kuukkaa ne niin? Joo. Otan perusloadout seuraavaksi. Joo, mä yritän. No ei. Mä en osu tällä mapilla mihinkään tällä RPG:nä. Yeah. Noi. Sitten toi emo poika. Ui. Ai saat äijä. No okei, nyt perusloadout. Joo. Perus. Fistos on kyllä aika kova. Pakko sanoa. Äijä. Tää on ihan hullu. No okei, mä tässä aimaan vähän, mutta niinku tää on oikeesti ihan hullu. No joo, kyllä me kuukataan tää. No niin, tää on ihan helppo. Okei, tää on sama. Mutta ei me enää suunnitella. Lähde se tonne vasemmalle, mä lähden oikealle. Tää on ihan... Sinne ei voi mitään. Mitä yksi emo-poika hyppii täällä? Saatana. Fuck. Mä kuolin. Mut silloinhan sika vähän helaa, kun mä sain koko ajan pelkkiä headshotteja. Okei, toi yksi ja kuoli. Joo, sillä oli 9 helaa. Joo, fuck. Toi on ihan kokattu tää äijä. No chance. Fuck, no kyllä on vähän minäkin. Kyllä mä pitää händlää. Pitäisikö tappaa Fister? Fuck. Tätä mä en voi feilaa tätä koskaan. Noniin, yes. Okei, nyt mä vedän. Itse asiassa mä jatkan näin. Mä saan paljon paremmin vedettyä tää. Ai jaa. Mä vaan pidän utsun. Lähde taas vasemmalle. Eikö mä lähden keskelle, kun sieltä mä yleensä saan. Ok. Nyt nää matkii meitä, yksi äijä tuli tänne vasemmalle. Silloin oli 1 hela. Mä sain sit 100 niin. Toi random äijä on ihan paska pelaa, toi ei emo poikamies. Joo, mä sain sit 142 helaa heti. Joo, vittu se on ihan paska. Fuck. Broidi ei millään vaan osu. Mä oon vitun cooked. Aika me lähden menee. Meillä on muuten cool. Mitä toi jäät duunaa? Joku tapaan sut ihan helposti. Okei, mulla on kuitenkin 67. No joo, vittu.
Onko match point. Ole vasemmalle. Menen keskelle. Mitä? Tää yksi ei emopoi vaan lähti tänne jonnekin keskelle matkiin mua. Ne vaan katoo mun tappoanimaat. Yes. Tää oli helppo. No joo, en mä kyllä vittu. Ehkä matsi oli kyllä vähän. Oli vähän kakkapeli. Itelläkin. Hei! Venä, älä paina vielä. Mä otan revolveri. Mä ostan revolveri. Okay. Let's go. Oh. No laitan vaan ihan sama. Joo, mä sain ihan hullun skinin mun Assault Riflelle. Skinin. Tää pitäis puhua rapeista. Vitsin skipidi.